mätäkuun katoamiselle ei tunnu löytyvän syyllistä, niin miettikääpä, voisiko mätäkuun palauttamisesta tehdä kansalaisaloitteen ja vaatia siitä asiasta kansanäänestystä. Ajatelkaa, asian ympärille syntyisi varmasti mittava kansanliike ja aamu-tv:n ja A-studioiden lähetyksiin kutsuttaisiin asian tiimoilta puolesta ja vastaan puhujia. Asiantuntijarooleissa olisi varpumiestä ja sammakkometeorologia. Ja tietysti jos sitten linjasta vähän lähdettäisiin tinkimään, niin varmaankin joku pääministerin nimittämä kaiken maailman dosentti tai ehkäpä joku etymologian professorikin saatettaisiin ääneen päästään. Sieluni silmin näen kansanliikkeen syntymisen. Olisiko sen nimenä kenties pro-mätäkuuliike vai takaisin mätäkuu? Tasa-arvoinen mätäkuu vaiko ihanko aito mätäkuu? Entäpä? Kiertänyt liian paljon Suomea siksakkiin. Miten te voitte tänään? Onko kaikki hyvin? Täällä on erittäin innokas fani eturivissä. Pieni hetki. Lavalla tunnelmani aito, meistä illan tyynisiä niin kuin lämmin maito. Kukat kukkimme tässä ja tyttö rinnuksissa, noilla pojat sittailulla killin aatoksissa. Turua pappuherrossa, siellä ei oo kellään, ripakasti soitto soi ja suhtun venhäsellään. Saamijärven lavalle nyt tule joutui mukaan, siinä kun seisomaan ei siellä jää kukaan. Välisoitto. Saamijärven lavalla
viitteet. Tanssi vaikka parasta, kaikki kasvot viitteet. Sulla on papuserossa, siellä ei oo kellään. Liipakasti soitto soi ja sulkun vehnä sellään. Salamijärven lavalle nyt tule joutui mukaan. Siinä kukaan seisomaan, ei siellä jää kukaan. Siiri, siiri, Siilinjärveltä. Oi kun tyttö kulta, näytät niin makkeelta. Liekköhän se on kertaati hänessä, kun on niin makkeelta. Siirinjärven siirin, eissä pokkasin. Valssin siitä heti, hän meet koppasin. Sitten Siilinjärveltä. Siinä löytyi hänelle tanssikaveria. Tanssiparkettia oottaa.